Oikein mukavaa keskiviikkoa, pikkulauantaita kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Nyt ollaan asian ytimessä niin sanotusti. Ei näy karka, vaan näkyy Nalle Gargenssoni. Joo, pihalla on semmonen, no, kai tätä nyt voisi jouduta kutsumaan talviseksi keliksi. Vähän lunta on ja pikkupakkanen ja näinikkäästi marraskuun puolta väliä edetään ja elellään. Siinäpä olisi nyt tämmöinen Gales Special. Nyt kun minä vielä muistaisin, että mitä kaikkea täällä on. Kanaa ainakin. Fetajuustoa näyttää olevan. Eiku. Mitä? Ei feta. Aurajuustoa tarkoitin. Jalapenoja. Sanoinko mä olivia jo? Paprikaakin taittaa olla. No, tämmönen kuitenkin. Gales Special. Ja näinikkäästi. Hetkonen pienoinen. Minäpä leikkelen tuosta testipaloja, pastiteloja. BRB. No niin, ja sitten ei kun maistelemaan. Maestro piässöö maistelen. Kaukana maestrosta. Juu, ei kai siinä tämän kummempia. Nalle karkkejakin on ihan mukavissa määrin. Ei tää nyt ainakaan omasta mielestäni mitenkään etovalle näytä vastenmieliselle. Back to the old school. Old school things. Vai mitenkin se hienosti sanotaankaan. Pohja on kuulkaapas. On. Oikein semmonen napakka, niin sanotusti. Täytteitä riittää. Ihan kuhtalaisesti. Ja näin päin poikkeen. Kyllä se on toi aurajuusto. Se on niinku mun mielestäni pizzassa täytyy olla aurajuustoa. Se on vaan hyvä. On. Todella hyvä. Ja alas huuhdellaan Hartwall Jahvalla. 0,5 litraa. Jahvoo. Kyllä. Mutta sitten olisi kuulkaapas arvosanan aika. Vähän meinaa jännittää nyt tämmöiset pizzateistit, kun on niin. On niin paljon tullut noita pimpelipompelipätkiä ja vähän vähemmän näitä ruokatestejä, niin pikkusen semmoista
jännityksen tynkää, mutta kylläpä se tästä varmaan lähtee menemään eteenpäin. Arvosanaksi Gales Special kiekolle. Tää on, tiedättekö, täydet pojot. Femma kautta femma. Ei voi sanoa, että 4,5/5 jalmareiden kanssa 5/5, koska tässä on jalmareita. Penotan toimii myöskin pizzassa todella hyvin. Monessa muussakin systeemissä. Mut joo. Muistakaapa, rakkaat kanavani katselijat, että pidätte maskeja, kasvosuojia. Taitaa olla semmoinen homma, että kohta puoliin alkaa olemaan maskipakot, maskipakko. Niin ei sitten pääse taas ihan riehaantumaan valtoimeksi ja vallattomaksi tämä koronahommeli. Sitä on kaikkea muutakin RS-virusta ja influenssa ja perusflunssa ja muunnoksia ja vaikka ja mitä, niin koronata. Niin. Sanoisinko näin, että ei sitä nyt ainakaan haittaa ole pitää sitä kasvosysteemiä. Mut joo, tämmönen kuulkava testin tynkä tähän keskiviikkoon. Ja näin päin poikkein. Minä alan huitelemaan tämän lopun tästä naamariin ja silipasen sitten jahvatkin loppuun ja näin päin poikkein. Niin katsellaanpas tuossa vaikka viikonloppuna sitten, tai ensi viikolla, että mitäpä sitä on meiningeissä. Onko pimpeli, ollaanko Gargan gutkuttelussa vai kenties jotain safkahommeleita. Mutta erittäin mukavaa tulevaa viikonloppua kaikille, ja jos pelailette, mahdottoman älyttömän megalomaanisia voittoja kaikille, kotiutuksia, ja syökää hyvin, nukkukaa hyvin, juokaa hyvin, pitäkää kasvosuojia. Morjente.